kovemmaksi. Katsotaan hyvät lantion kulmat sieltä. Tarkkan polvilinjan kaa, kun veet sinne. Jep, jep. Tarkkan nois sen polvilinjan kaa. Kulmaat sen hyvin pois, jos sä sitä toloa. 30 sekkaa mennyt. Kato, ettei jalat koske lantiota. Siivot jalkoja lantiot koko ajan paineista etujalkaa. Jep, jep, hyvä. Yes. Tarkkaan se yrittää paljon peittaa sua noihin. Siitä jalkalukkoihin se polvilinjan kaavaa tarkkana. Tarkkaan sen Mirrokin kaa siihen nosukäpälään. Ja 20 jäljellä. Minuuttipisteisiin. Tarkkaan polvilinjan kaa taas. Kulma eka, ensikulma. Paino koko ajan siinä jalalla ja siivoo koko ajan kaverin jalkapohja kauas sun kropasta. Se avaa sulle näitä paljon näitä kiertoja. Just, tarkkaan että jalat jää roikkuu, ristipuolelle jalka läpi taas. Yes. Yläkroppa, alakroppa ketjutukset nyt. Aktiivinen oikea jalka tosi aktiivisesti. Voit potkasta siihen rintaan myös, jep. Meillä on jalka perii vastaan taas. Meillä on polvilinjaa ulos. Koko ajan jaloista kontrolloon. 5 sekkaa pisteessä. Jos haluat istua, niin istu jo. Points! Alright, point starting. Ristipuolelle jalkaa läpi. Siellä on yläkroppa hyökkäys hyvin vapaana. Yes. Hyvän näköistä akua. Akua. Etytä vaan niin jalkoihin. Paljon enemmän myös suora viimeisiin sweepeinoista. Muistaa, että sweepit pitää lähteä saman liikkeellä. Minuutti 50. Yes, and you continue like that, taking care of the white crosses, triangle. Voit ketjuttaa suljettu myös. Suljettu toimii hyvin myös. Yes. Hyvä kulma saman tien. Elvin, siellä on hyvä kulma jo. Buttons, please clearance, be aware, so you realize. Hyvä kulma. Very nice, really beautiful. Minuutti jäljellä. You have 1 more minute to go. Aivan aktiivisesti sitä lantiokulmaa. Lantiokulma, perusviipit. Kato ihan peruskirurosviipi, jos tarttaa. Right to stay alive, caution, protect you.
some call. Find submission, you can sit there. Elvi tsekkaa. Open the triangle and swing. Keep your right arm on the inside. Stay alive. Minä itse saa aktiivisen vaan. Yes. Elvi suolaviivainen sweepi. Suolaviivasta selän puolelle menot nyt. Käytä enemmän koukkuisen nostoa. Jep, jatka vaan, jatka vaan. 20 sekkaa, 20 sekkaa. Don't let him rest. Yes. Minä vaan sen polvi hyvin välissä ja 10 nosta. seconds, either you swing Yes. if you can score it. Pidä vaan Elvi, pidä vaan. Ja kyljelle jos tulee nilkka läpi. Yes, ei tule enää. Stop! Beautiful release. Noniin. Sit Elvi. Hand wrestle, use this. Sit happea lähtää. Lähdetään painiin. Lähdetään painiin. Fight! Noniin. Yes. Ei oo mikään hätä, ei oo mikään hätä. Katot vaan, hyvä seisominen, sitten torjuttaa ja lähdet toteuttaa. Sulla on hyvä tää pystypaini, jep. Ei haittaa yhtään. Yes! Ylös vaan Elvi, polvien kautta! Hyvä oli! Tarpeen, ota vaan aika siinä ja sitten kun toteuttaa, niin sitä ja heti ylös vaan, nousi ylös vaan! Jep! Minä vaan selätä vaan siitä! Actually, activate the guard. Be aware of the guard. Kiristä vaan ensin käsiotteet hyvin! Yay! Pidä vaan kaarissa! Pidä kaarissa se! Pidä kaarissa! Pidä vaan kaarissa sitä! Aja vaan siihen kaartin puolelle! Sitten pitäis tulla pisteet! He can go. Fight! Ja sitten pidä selällä vaan! Just! Ja sitten lähde koittaa! Okay, now there we know you need to attack. Yes! Elvi joetaan kakkosella! Joetaan sen kakkosella! Happy with the short fight. Break through for that. Minuutti 45! Aja vasta niin slidea sinne! Pidä itses just aktiivisena sen etenemisen kaa! Puolitoista! Just! Härpi, jees! Hyvän näköistä, jees! Ja näistä exitti myös! Loistavaa! Se yrittää vaan beittaa sua noihin, se yrittää beittaa, niin pysyt hyvin siellä ulkopuolella. Ja kato just pään positiointi hyvä, pään taso hyvänä. Minuutti jäljellä. Connect your hands or stand back up. Elvi Minsa. Last minute. If nothing happens from guard, you need to stand up. He's blocking. He's just falling now. Elvi, jos tuntuu, niin sä voit istua myös. Me johdetaan kakkosella. Go now. Stop! Pidä vassalla painivaa. Sä voit, Elvin, jos tuntuu, niin sä voit myös vetää. Sä voit myös vetää, niin saadaan se kakkonen kaakkuun sieltä. 35 sekkaa. 35 sekkaa. Elvin, nyt se on 0-0. Ne otti pisteet pois sieltä. Se on 0-0. Se on 0-0. Viimeinen kaato vielä. Viimeinen kaato. Aja vaan. Uudestaan ylös vaan. 20 sekkaa, Ervin. 20, yes. Pidä vaan. Kurista siihen, 15 sekkaa. Pidä kiinni vaan loppuun asti. 10 sekkaa, Ervin. Pidä kiinni vaan. 10 seconds. Pidä vaan. Tää meidän matsi. Stop! Come on.
Come on. Come on. Hey, good match. Very good. Main one, Alexander